Tervetuloa kaikille Taistelu Talk Shown toisen haastattelun pariin. Meillä on vieraana tänään Vladimir Holubiev, paremmin tunnettu Vavan Sambo. Hän on ammattilaisvapaaottelija, myös ammattilais-thai sekä potkunyrkkeilijä ja entinen Combat Sambon ottelija. Vavan, tervetuloa. Kiitos bro. Vavan, sä ottelit tuossa pari viikkoa sitten Didierissä BMF-vyöstä Teo Kolemaista vastaan. Miten tuntuu ottella noin kova ottelija vastaan ja myös voittaa hänet? Voit ottaa mikä kätessä? No siis pakko myöntää, totta kai se tuntui hyvältä. Ainahan voito tuntuu hyvältä tai voito tuntuu paremmalta kuin tappio. Mitä tulee siis Teo ottelijana, niin kyllä mä tiesin, että mä vien sen, kunhan mä teen kaikki, mitä pitää tehdä. En tee mitään hölmöyksiä, typeryyksiä, kuuntelen valmentajaa. Niin mä teinkin, mä kuuntelin ja saatiin voito kotiin. Teo on tosi hyvä päänahka. Sentään voitti Aleksi Nurmista, maailmanmestaria. Vaikka onkin vanha maailmanmestari 10 vuoden takaa. Hello Aleksi! Ja Teo siis voitti Aleksia ja se 2 kertaa voitti Maga. Vaikka onhan siellä ollut eri olosuhteita sen nähden, että mitä Maga on tehnyt tai ehtinyt tekemään kamppailussa ja mitä Teo on ehtinyt. Mutta joka tapauksessa jengi aina katsoo pinnallisesti, heitä ei kiinnosta, että esimerkiksi joku niistä ei osannut jotakin, niin sen takia se oli hävinnyt, vaan niitä kiinnostaa, että se hävisi. Se on siinä, että se just se tulos, mikä ratkaisee. Joten tosi hyvältä tuntuu, se on tosi tärkeä voito, vyö on Turussa, sitä mä puolustankin sit Turussa, Didier Nelosessa, joka on varmasti jossain heinäkuun paikeilla. Niin, kyllä. Hieno vyö, pakko myöntää. Ja siitä matsista vielä, sä tulit tosi itsevarmasti. Se mitä mä näin itse katsomassa, se oli tosi itsevarma sisääntuloon asti. Ja yleensä, ja sit kun mitä mulla niinku tuli huomioon siitä matsista itsestään, niin Teo on yleensä se, ketä prässää. Mut sä sait Teon prässättyä, eli sä olit se, ketä nyt prässäsi niinku Teoa. Miltä se oliko se suunnitellut sitä etukäteen vai mikä oli homman nimi? Kyllä Teo prassasi enemmän, jos me otetaan 4 erää, eli se on 12 minuuttia, niin noista 12 minuutista, niin hän on ollut kyllä suurimman osan tästä ajasta hän on just prässännyt. Hän on avautunut ja hän on ollut avoinna, eli siis kädet eivät pysyneet ylhäällä ja kyllä mä voin aina käyttää hyödyksen näitä juttuja, näitä pieniä virheitä, mutta ei olekaan mikään pieni virhe. Siis mentiin tällä suunnitelmalla, että mä pysyn etäisyydessä, niin kuin mä alun perin teinkin. Mä pysyn etäisyydessä, jab. En tehnyt vaan korpus, se huusi, siis Riku huusi korpus. Korpus on venäjäksi kroppa. Sitten mä löin kroppaan. Joo. Sitten mä menin myllämään sen kanssa. No, muistelen niitä vanhoja hetkiä, joilla me sparrattiin ja mä myllytin myös sen kanssa silloin. Espoo kehähaissa siis. Jolloin valmentaja vaan huusi, että joo, game plan. Ja game plan tosiaan oli se bevel. Eli mene taaksepäin, jabitat, sit korpus eli vartalo, sit taas päähän, vartalo, päähän. Mut sit mä kuitenkin huomasin, että Teo rupesi avautumaan vielä enemmän ja enemmän, niin totta kai olisin ollut typerä, jos en olisi käyttänyt näitä hetkiä. Ja mä uskon, että jos Teon kädet olisivat olleet koko ajan ylhäällä, niin kyllä se olisi tehnyt mulle aikamoisen tehtävän kyllä, eli vaikeamman. Mutta nyt koska se oli näin, niin se oli helppo. Eikä se hirveästi liiku, se on koko ajan sun edessä, se on suorassa tässä, ei tarvi mitään muuta miettiä, kun vain lyöt. Kyllä. Se oli hieno matsi, joo, onneksi olkoon vielä kerran. Ja sit niin sä tulet ottelemaan 3.5. Ice Cage 4. Saatko sä kertoa, että ketä vastaan sä tulet ottelemaan ja millä säännöillä? Totta kai ilman muuta. Samuli Kärkänen on vastustajani 3.5. Tulee olemaan aika vaikea, on tosi hyvä ja monotoninen ja päälle käypä semmonen. Ja se on Suomen tainyrkeilyn mestari 75.
Painoluokka 76,5, mä oon 84 tällä hetkellä, jumalauta vielä viikon. Joo, vielä tää viikko vielä pystyn jotenkin sellaista tehdä, eli kahvia juoda ja jotenkin paska ruokaa välillä, ehkä kerran viikossa syödä. Mut sen jälkeen taas alkaa. On väsynyt itse asiassa tosta hommasta nolla. Ja totatte ammattilais... Ja tosiaan, joo, ja meillä on me mennään tainyrkeilysäännöillä ja pienellä hanskoilla. Pienellä 3x3 tietenkin, siis sille perinteisesti. Joo, tulee olemaan ihan kova. Tulee olemaan 8000 ihmistä, jumalauta kelaa. Se tulee hieno Et se on mulle ennen näkematonta kokemusta. En mä oo ikinä ottelut näin suureen yleisön edessä. Kyllä. Et odotan innolla tätä päivää. Joo, kyllä iso shoutout to Max Hynninen. Hieno eventti on saanut aikaiseksi. Joo, Max. Tosi hyvä. Yes. Kyllä. Sitten mennään tähän kolmanteen kysymykseen. Sä oot ollut nyt muutama vuosi, olit hiljainen somessa ja otteluista. Haluaisitko vähän kertoa ja avata, että mistä oli kyse, kun susta ei ollut kuulunut noin muutamaan vuoteen yhdessä kohtaa? No en aio piilota yhtä mitään. Kyllä monet teistä tietäkin, että Vavano lusinnut, että Vavano on tehnyt virheitä. Kyllä mä teen niitä virheitä niin kuin edelleenkin, mutta ei niitä samoja, mitä mä oon tehnyt just ennen tuomiota. Joo, mä oon saanut törkeän huumausainerikoksen tuomion. Mä oon sen lusinut, eli niin sanotusti maksanut yhteiskunnalle sen, mitä piti. Tai on maksamassa edelleenkin, kun mulla on yhdyskuntapalvelu aina sunnuntaisin. Eli ei ole vapaapäiviä ollenkaan. Anteeksi, ei ole vapaapäiviä. Mut joo, sen takia mä oon ollut hiljaa, koska ei pystytty kaitamaan puhelinta. Totta kai. Mutta mä pystyn kaitamaan kirjoja ja viestitellä. Kyllä kaikille niille shoutout, jotka olevat aina minun lähellä ja tukena, vaikka onkin tommonen tilanne. Niin, mitä muuta. Siis sen takia lähinnä. Nyt on palannut kamppailuasioiden seasseen ja niiden päärin tekemässä duunia nyt. Ei kiinnosta mikään muu. Se oli hyvä elämän oppitunti mulle. 2,5 vuotta sille Kivitalossa. Et kyllä on ollut aika miettiä sitä tehnyttä paskaa ja niitä hyviä, niin lainausmerkeissä hyviä valintoja, mitä on tullut tehty siis elämäni aikana ja elämän mittaan ylipäätään. Oli hyvä, kyllä. Eli virheistä on niin sanotusti opittu. Joo, ilman muuta on opittu ja sen piti tapahtua. Sen oli pakko tapahtua, koska ellei olisi tapahtunut, niin mitä todennäköisimmin ei silloin olisi tullut mitä päähän. Mutta se, kun sulta ristetään, tai onko se ristetään, kun sulta ristetään sitä vapautta, tai periaatteessa edes, niin joo, no ei vapaudesta lähinnä kiinni, niinku, vaan se, että sulla on enemmän aikaa. Nyt sun ei tarvi miettiä laskuja, sun ei tarvi miettiä näitä sun kunnianhimoisia tavoitteita, kuten uraa ja some ja maine ja seuraajia ja tykkäysten määriä ja sen sellaista niinku hölynpölyä periaatteessa. Vaan silloin sä pystyt keskittymään itses. Kyllä. Lukemaan, oppimaan itsestä enemmän. Palamaan niin sanottuun aito minään, niin kuin siihen tilaan, kuka sä oot, siihen kuka sä oikeasti olet ja aina ollut siitä syntymästä asti. Kyllä, varmasti. Ja joo, toi oli hyvin kerrottu, hyvin tiivistetty toi kertomus. Vavan tuli muutamia hyviä question and ask -kysymyksiä ja sieltä tuli tosi paljon niitä, niin mä otan nyt siitä vaan muutamat hyvät, jotka käy mulle itselle mieleen. Ensimmäinen oli, että koska sä aiot ottaa taas ammattilaisvaparimatsin? On vaikea sanoa, siihen vaikuttaa muutama tekijä. Ja yksi päätekijöistä on se, että Turussa ei ole vaparivalmentajia. Vittu valmentajia, jumalauta. Meillä on yksi valmentaja, se on Riku Immonen, se on tainyrkeilyn ja potkunyrkeilyn valmentaja, joka sitoutuu meihin
äijä on 50, mutta äijä jaksaa painaa duunia siinä päivän aikana, ei jaksa sitoutua. Siis ihan sitoutua täysin meihin sen niinku päädunin jälkeen. Kyllä. Ja nämä kaikki tulokset, mitä te voitte nähdä, tää Belti-vyö muun muassa on sen ansiosta. Mutta Valporissa FFG:llä esimerkiksi, tai Magvanin sali mä aina harkitsen edes. Mutta mä tarvin oikeasti valmentajaa. Mä tarvin sen yksilön, sen ihmisen, joka olisi valmis sitoutumaan muhun. No ei 24/7, mutta edes puolet siitä ajasta. Ja silloin muuten hei. Et sit joko muutetaan Turusta, vaikka mä en tiedä, Järvenpäähän. Siis onkin niin, se olisi hyvä vaihtoehto. Tai sit pääkaupunkiseutuun, niin että pystyisi treenaamaan. Tai sit johonkin muuhun. Siis en tiedä. Et varmasti ton Didier Nelosin jälkeen nähdään. Siis potkinyrkeilyssä mulla on vielä turnaus. Tosta irto 20 €, jos voittaa 3 ottelua peräkkäin. Et samana iltana niin irto 20 000 €. Se on vaikea. Siinä on maailmanmestarit ja Euroopan mestarit. Kyllä se ei ole helppo juttu. Ja otella turnauksessa on vähän eri kuin otella vaan kerran illalla. Niinku ammattilaisottelussa. Sitten sen jälkeen vois, tai jopa sitä ennen. Mä en tiedä, hyvin vaikea kysymys. En osaa vastata. Haluan itsekin palata vaparin, joo. Joo, kyllä mäkin itse asiassa haluaisin nähdä sut vaparissa. Sun koko on reenannut joskus vaparia, niin kyllä sun taitoa riittää. Sä oot tosi taitava siinä. Sähän on periaatteessa entinen vapaa-ottelija. Tai nykyisinkin vielä vapaa-ottelija Combat Sambolla taustalla. Ja vielä shoutoutu Rico Immonen hienosta työstä, mitä on saanut Vavanille aikaiseksi. Mutta sit toisen kysymyksen pariin. Miten sä oot noin vahva ja lihaksikas? Niin. Kiitos faija. En mulla mitään muuta vastausta, tai mä en löydä mitään muuta vastausta. Geenit. Geenit vai? No geenit varmaan. Mä en tiedä vaikuttaako siihen se, että mä oon oikeesti urheilu lapsuudessa saakka. Kun mä täytin 7 vuotta, niin vanhemmat heittivät mua sinne uima-altaaseen heti. Okei. Eli sä oot niinku harrastanut uintiakin? Joo, uintia 5 vuotta on harrastunut, sit sen jälkeen vuosi triatlonia. Ja sit joskus Ukrainassa, kun mä en oo suostunut myymään jotakin paskaa, mitä kadulla yleensä myydä. Mä en oo suostunut myymään, niin mä sain siitä turpaa mun huudeilla Ukrainassa, Cherkassissa mun kaupungissa. Ja mä en oo tykkännyt sit fiiliksestä. Ei ollut niin miellyttävä fiilis saada päähän. Sitten mä menin harrastamaan Combat Samboa ja siihen mä jäin siihen lajiin. Sitten siinä muodostuikin semmonen rakkauslaji kohta. Kyllä. Sitten joo, Vavan. Tää oli tässä. Kiitos tosi paljon haastattelusta ja hyvistä vastauksista. Joo, mä haluan välitä viestin nuorille, kasvaville sukupolville, meidän tulevaisuudelle, että ajat, mimmit, opiskelkaa, lukekaa, reenatkaa, alkaa käyttäkää rahoja ihan mihin sattuu, mihin haluatte. Olkaa vahvempia kuin teidän omat toiveet tai halut. Se on tämä avain siihen menestykseen, just tämä. Olkaa kurinalaisia, totta kai, että muistakaa nautia elämästä, mutta mietikä sitä elämää pidemmässä perspektiivissä aina. Sieltä tuli viisaat sanat Vavanilta. Kiitos Vavan vielä kerran. Kiitos bro. Kiitos.